Okei. Muistot merkitsee elämää tosi paljon. Mut niitä aikoja on vaikee muistaa. Anna vaan sen räpin luista. Pikku Huge teki jo räppi 8-vuotiaasta asti. Räppi muuttui vihdoin paremmaksi. Räppi se oli vaikeeta ja aika myös haiketa. Muistot merkitsee myös tosi merkitsee. Muistot merkitsee. Sehän merkitsee Lippajärvi antoi voimaa. Voin soittaa kavereiden voida myös tekijää. Heittää pari noppapeliä. Ketä tykkää aina käydä jossain hämmen tyhmällä pitkällä lenkillä. Tällä Lippajärvi kuka yhtään tiedä. Kävi joskus pienempänä ehkä voit kierrä. Enemmän tarkoitin flanelifarkut. Ketä tykkää lähteä poliisiin kytät karhut. Ei jaksa kajahtaa, susi rajalaa, ei tästä parempaa. Kohta mä tiedän, Lippajärvi on auki jo. Ketä tykkää vettä nurkki päähän ja auki. En mä tykkää vettä täältä yhtä pienempää. Enemmän graffitit teki meistä pienempää. On graffitimestari, mikä teki kaiken. Mikä teki tän hemmetin jutun nainen. En mä ikin jaksa, josta aino vetää. Tiedän, että se heittää, jos pitkin mettää. Jos se ikinä, tää on ainoa, ketä tykkää vetää. Ilman päähän sainko. En mä tiedä, mitä oli vaikeaa. Varmaan vetää niin paljon räppilaineja. Täällä on studiolla, ketä tykkää vetää korvapäähän lukiolla. En mä jaksa, kuunnella ärsyttävää. Luulin, että elämä oli aika helppo. Vieläkin kotona vedän niitä leukoja bunkerin alla. Tulko kaikki, kato mitä mä sain. Spray-maali tätä vaikkapa on survoa, vaan saavut vaikka tapahtunut tästä Lippajärven muutos. Ennen tarkoitat, mitä tarkoitti jostain humistuuskosta. Graffitipojat heti helvetin isot täältä loikat sori kirjoilusta, sonne pitoilusta. Tulkaa Lippajärven ennen saada iso musta sopimusta mennä studiolla. Vedetään enemmän kuuri olla tyhjä sivuille. Ikinä on tarkoittanut täällä samalla paska. Ikinä on tarkoitettu paskempaakin lasta. Ovi auki täältä tulla, nurkki päähän. Kaikki ties, pienen mies, ketä tietää vähän päälle ilman ties. Aina mäkin luulin, vaatteet ja päälle puin. En mä ikinä voi tietää, kaikki voi pienestä perseestä pitää. Sori taas. Okei. Tulkaa vaan vetää studiolla. Tänne tulee kaikki pari riimejä. Mutta hyvästi kaikki. Ketä teki enemmän naiset ja kaikki.